Joo. Morjesta vaan pöytään. Tässä kovasti niin säädetään ja ihmetellään. Pitäis tosta kuulkaas ihan tietämyskonetta päälle. Meillä on muuten täällä Pasiradion studiossa, niin tää on itse asiassa 3. studio. Tää on se kaikista köyhin studio. Tästä tuli edellinen lähetys. Tänään on säädetty yhtä sun toista. Uimassa käytiin. Oli ihan mukava uintireissu. Tuntuu, että pikkasen vilposta oli niinku silleen toi ilma. Ja sit käytiin heittämässä toi Anja Anneli vähäksi aikaa tonne himaan, tonne keskelle mettätietä. Jätettiin se sinne. Lupas tulla käymään ja lupas kertoa aika paljon niinku asioita. Tuollaisia tyttöjen juttuja. Tyttöjen juttuja toi Anja Anneli tulee kertomaan tälle kanavalle, että on kiva, että tollanen Anja Anneli tos löytyi. Mä en ihan kaikkia sen juttuja kyllä ymmärrä, mutta ja varsinkin kerran kuussa, kun silloin on vähän vaikeet. Mutta ehkä me saadaan tässä tällä kanavalla seurata Anja Annelin seikkailuita ja näin poispäin. Hei, päivä alkaa olla tässä, ja tai päivähän on jo, että kello on 2.18, kun mä tätä tässä säädän ja näin, ja nyt mä koitan säätää tämän videon tässä jossain kohtaa kuntoon. Niin tänään oli tällaista, ja mitä nyt sitten tuleman pitää, niin en tiedä. Käydään katsomassa oikeasti, että mitä tässä on nyt kaiken näköistä tapahtunut. Moi! Säätettiin tulla siikaamaan tätä junaa tässä. Tuolla palaa punasta. Kyllä nämä on saatana massiivisia vaunuja. Mitähän näissä muuten on? Mikä toi 333295 muuten? Mikähän näistä siinä mahtaa olla? Nyt se lähtee. Sehän lähti. Tuu tänne keskemmälle, jos tulee juna. Se ei tosiaan kovin liukkaasti liiku tää vehje. Haisee muuten sellainen diiseli. Voisko täällä olla raakaöljyä? Ihan kun olisi kuulunut tosi, kun rengas olisi ollut vähän miten sattuu. Ihmeen tasaisesti tää tässä menee. Ei paljon lonksu mikään suuntaa mikään. En tiedä paljon tollanen yksi teli mahtaa painaa. Ja näin. Ja en tiedä minne tää on menossa, mutta 329533, mitähän mahtaa siinä olla? 32. Se on varmaan jotain, mistähän jostain pitäisi nähdä noi saakelin jutut. Siinä olisi ollut ilmanen kyyti jonnekin. Mennään uimiaan. Hei, Anja Anneli lähtee kohta uimaan! Arvasin, että viet mä tänne pimeille mettäteille.